Kiitoksia THL:lle, että järjestätte tällaisia tapahtumia jo tässä vaiheessa. Ja nyt etenemme ohjelmassa eteenpäin. Seuraavaksi kuntien terveyden edistämisaktiivisuus Tea Viisarin valossa tulee esittelemään asiantuntijat Kirsi Viss ja Vesa Saaristo, myöskin henkilökohtaisesti entisiä työkavereita täältä Tampereelta ja Tea Viisarin parissa. Ja nyt sitten päästän teidät tänne saman tien pidemmittä puheitta. Kiitos. Kiitos Mika. Ihan tässä aluksi, ennen kuin aloitamme puheenvuoron, niin muutama käytännön asia. Eli aamupäivällä seminaari pidetään täällä auditoriossa. Lounaan jälkeen siirrymme sitten rinnakkaissessioihin. Ensimmäinen rinnakkaissessio A, joka koskee hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä peruskouluissa, pidetään tuossa viereisessä isokokoustila-nimisessä tilassa. B-rinnakkaissessio järjestetään tässä salissa. Ja sitten hyvinvointiklinikka järjestetään tuossa viereisessä rakennuksessa. Ja siitä johtuen hyvinvointiklinikan osallistujat, te kokoonnutte tuossa THL-info-ilmoittautumispisteellä kello 12.45 ja siirrytte siitä yhdessä sitten kauppikabinettiin. Lounastarjoilla on tuossa Ellipsi-nimisessä lounasravintolassa. Siinä on meille erikseen katettu linjastot, josta pääsemme sitten lounasta nauttimaan. Tällä päivässä on myös terveyden edistämisen määrärahoilla rahoitettuja hankkeita ja heidän postereitaan. Niitä löytyy täältä salin takaosasta ja yhtä lailla myös sitten tuolta eteisaulasta tai aulatilasta. Tutustukaa myös niihin päivän mittaan. Ja sitten lähdemmekin eteenpäin päivän ohjelmassa. Ja meillä on ilo tänään esitellä teille terveyden edistämisaktiivisuutta Tea Viisarin valossa, kehitystrendejä ja suuntaa. Me olimme tässä samassa tilassa 9 vuotta sitten, kun olimme Tea Viisarin rakentamisen aivan alkumetreillä. Silloin olimme todellakin vasta miettimässä, mihin suuntaan olemme menossa. Tänään tiedämme jo hyvin selkeästi, miltä kunnissa näyttää. Ja näitä tuloksia katsomme tänään. Mikä sitten on Tea Viisari? Se on avoin ja maksuton vertailutietojärjestelmä, joka antaa kokonaiskuvan kunnan hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyön suunnasta visuaalisessa muodossa. Se näyttää toiminnan keskeisimmät vahvuudet ja kehittämistarpeet. Tietoja päivitetään 2 kertaa vuodessa ja meillä on säännöllinen tiedonkeruun sykli. Parittomina vuosina kerätään kuntajohdon ja peruskoulujen tiedonkeruut, ja parillisina vuosina on sitten vuorossa liikunnan ja perusterveydenhuollon sekä toisen asteen tiedonkeruut. Myös ikääntyneiden palveluita, niistä kerätään tietoa osana vanhuspalvelulain seurantaa. Ja sitten suoraan lähdemmekin Tea Viisarin verkkopalveluun katsomaan, miltä tilanne näyttää. Ja otamme heti sieltä etusivulta kokonaistulos-nimisen näkymän, josta meidän on mahdollista tarkastella laajemmin kehitystrendejä. Eli laajasti Tea Viisarissa kerätään tietoa kuntien toiminnasta eri sektoreilta 7 toimialalta itse asiassa. Ja tässä näkyy se trendikehitys, mihin ollaan menossa. Perusterveydenhuollosta tietoja on kerätty pisimmän aikaa, sillä on pisin trendi, mutta myös yhtä lailla tänä vuonna saamme toisen asteen oppilaitoksista jo 3. pisteen. Silloin voimme puhua niidenkin osalta trendistä, joka kuvaa sitä tilannetta, mihin ollaan menossa. Tulokset esitetään Tea Viisarissa liikennevaloissa tutuilla väreillä. Vihreä näyttää hyvältä tulokselta, keltaisessa on asioita, jotka ovat hyvin, mutta myös parannettavaa löytyy. Ja punainen sitten jo vielä näyttää sitä, että nyt on vähän heikompi tilanne, silloin täytyisi erityisesti skarpata. Ja tänään julkaistaan uusimmat tulokset liikunnan edistämisestä kunnassa ja perusterveydenhuollon tiedonkeruun, terveyden edistämisaktiivisuus perusterveydenhuollossa tiedonkeruun tietoja. Ja siitä syystä lähdemmekin nyt sitten tarkastelemaan näitä tietoja hivenen tarkemmin. Ole hyvä, Vesa.
Tänään on tosiaan julkaistu tilastokatsaus uusimmista liikuntatuloksista ja mä käyn nyt täältä TEA-viisarin kautta muutaman keskeisen tuloksen läpi. Mennään liikuntaan ja mennään suoraan perusasioihin, ensimmäisenä sitoutumiseen ja poraudutaan sinne kuntastrategiaan saakka. Tästä jos katsotaan trendiä, niin nähdään, että liikunnan edistämistä on käsitelty kuntastrategioissa vielä aiempaakin useammin. Aiemminkin oltu jo kohtuullisen hyvällä tasolla ja nyt se on entistä useammin liikunnan edistäminen kuntastrategiassa. Toisena positiivisena tuloksena haluaisin nostaa seurannasta, säännöllistä seurantaa. Tästä nähdään, että lasten ja nuorten liikuntaaktiivisuutta seurataan edelleen useimmin, niin kuin se on ollut aikaisempinakin vuosina. Mutta jos katsotaan taulukosta vuosivertailua, niin nähdään, että ikääntyneiden liikuntaaktiivisuuden seuranta on lisääntynyt. Ja erityisesti työikäisten liikuntaaktiivisuuden seuranta on lisääntynyt tässä 2 vuoden takaiseen verrattuna. Joku ehkä ehti huomata, että tällä seurannan kokonaispistemäärä on pudonnut, niin osittaisena selityksenä sille tarjoisin sitä, että me selvitettiin nyt ensimmäisen kerran liikuntaaktiivisuuden seurantaa sukupuolittain. Uuden liikuntalain yhtenä lähtökohtana on sukupuolten tasa-arvo ja yhdenvertaisuus. Niin tässä näyttäisi olevan vielä jonkin verran tai aika paljonkin kehittämisen varaa. Sitten katsotaan vielä voimavaroista. Lasten ja nuorten harjoitusvuorojen maksullisuutta katsotaan siinäkin muutosta. Ja tässähän tilanne näyttää, että se olisi aika hyvä. Viisarit näyttää vihreälle, mutta kun katsotaan muutosta ajassa, niin siellä on tultu alaspäin. Eli lasten ja nuorten harjoitusvuorojen maksuttomuus on vähentynyt kunnissa. Se oli vähentynyt sitä hieman jo 2 vuotta sitten ja nyt edelleen sama suunta näyttäisi jatkuvan. Voimavaroissa kun ollaan, niin en malta olla näyttämättä, meillä on täällä uutena tietona. Aluehallintoviranomaiset keräsivät tässä peruspalvelujen arvioinnin yhteydessä tietoja liikuntapaikkojen käyttömaksuista kunnissa ja me ollaan laitettu tänne uimahallien kertamaksut näkyviin. Eli otetaan nyt ainakin Tampere. Sitten meillä on Kangasalla uusi hieno uimahalli. Turku kiinnostaa aina. Tämä on vielä joku pienempi paikkakunta siihen mukaan. Niin täältä taulukosta nähdään uimahallin kertamaksuhinnat aikuisille, lapsille ja nuorille ja eläkeläisille. Kaikista kunnista, jotka ne on vain aluehallintoviranomaisille silloin aikanaan toimittanut. Sitten yhden tuloksen voisin ottaa vielä aasinsiltana tuohon perusterveydenhuoltoon, työnjako ja yhteistyö. Eli onko sovittu, mikä hallintokunta koordinoi hyvinvointia ja terveyttä edistävää liikuntaa kunnassa. Ja tässä on samanlainen positiivinen kehitys huomattavissa, eli entistä useammin on sovittu, kuka koordinoi terveyttä ja hyvinvointia edistävää liikuntaa. Ja edelleen uutena ominaisuutena täältä näkee myös näistä esimerkkikunnista, että mikä se taho on. Eli Tampereella se on Liikkuva Tampere-projekti, Kangasalla sivistyskeskus, Turussa ja Suonenjoella liikuntatoimi tai vastaava. Tästä voisin antaa puheenvuoron takaisin Kirsille. Kiitos. Ja nyt siirrytään sitten siihen toiseen päivän pääaiheeseen, eli perusterveydenhuollon tiedonkeruuseen. Ja silloin menemme tuolta TEA-viisarin etusivuilta, valitsemme suoraan sieltä perusterveydenhuollon ja klikkaamme siitä sisään.
Ja viime vuonna, kun TEA-viisaria päivitettiin ja uusittiin, niin silloin meille tuli mahdollisuus tarkastella tietoja myös karttanäkymässä, ja niitä perusterveydenhuollon tulokset nyt näytetäänkin sieltä kartalta. Jossa myös toimii nämä samat TEA-viisarin punainen, keltainen, vihreä väritys. Ja kaiken kaikkiaan terveyden edistämisaktiivisuus näyttää perusterveydenhuollon näkökulmasta hyvin keltaiselta, hyvin syksyiseltä. Parannettavaa löytyy, mutta asioita on myös hyvin. Ja myös täällä karttanäkymässä voidaan tarkastella viitekehyksen mukaisesti näitä tietoja, joten mennäänpä sieltäkin nyt sisään ja katsotaan, mitä on sitoutuneisuus, mitä on sitoutuminen terveyden edistämiseen ja sitten kunnissa. Nyt tullaan jo enemmän, saadaan lisää värejä. Siellä on vihreää, siellä on kauniita vihreän sävyjä, keltaista on edelleen, mutta syksyn ruska tuo sinne myös punaista, eli aika paljon vaihtelua näissä asioissa on meillä terveyskeskusten ja kuntien välillä. Sitten siirrytään johtamiseen. Siellä on myös hyvin voimakasta väritystä, mutta paljon vihreää. Eli selvästikin johtamisasiat näyttäisivät pääpiirteittäin olevan kunnossa. Ja jos haluatte sitten mieleen vielä tarkistella ja tarkastella, mitä se sitten tarkemmin tarkoittaa, niin tuolta porautumalla on mahdollista mennä alaspäin ja katsoa sieltä löytyvät sitten tarkemmin, että mitä sieltä sitten löytyy. Sitten katsotaan seurantaa ja tarveanalyysiä, joka kaiken kaikkiaan on ollut hyvin haastava kokonaisuus. Ja se on, kunnanhan tulee seurata väestönsä terveyttä ja hyvinvointia ja siihen vaikuttavia tekijöitä ja myös raportoida niistä. Ja nyt näyttääkin aika kirjavalta, aika paljon on punaista. Ja mennään vielä tarkemmin sisään sinne seurantaan ja tarveanalyysiin ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Siellä on muun muassa suunnitelmallinen seuranta. Ja siellä väritystä on paljon vihreää, eli väestön terveyttä ja hyvinvointia seurataan. On alueita, joissa sitä seurataan suunnitelmallisesti, mutta on alueita, joissa suunnitelmallista seurantaa tulisi tehdä vielä enemmän. Katsotaanko vielä se raportointi siitä alapuolelta. Siellä tilanne on sitten jo vähän erilainen, enemmän tulee punaista väritystä. Eli seurannassa ja raportoinnissa on meillä vielä kaiken kaikkiaan haasteita. Sitten kun kirkaistaan tästä vielä voimavaroja pääpiirteittäin, ja voimavarat yleisellä tasolla tarkasteltuna näyttäisivät aika mukavalta. Siellä on vihreää ja on keltaista, mutta sitten siirrytään tuonne tulosnäkymään ja katsotaan sieltä vielä sitten tarkemmin ja muutama myös uusi ominaisuus, mitä sieltä sitten tarkemmin löytyy. TEA-viisarissa perinteisesti tuo vihreä tulos tarkoittaa, että asiat ovat hyvin. Mutta näissä voimavaroissa se pisteytys on hivenen toisenlainen, mikä täällä pyritään 100. 100 pistettä on se, mitä tavoitellaan. Eli kaikki, mikä jää sen alapuolelle, niin tarkoittaa sitä, että tilanteessa on parannettavaa. Mennään vaikka sinne terveydenhoitajien henkilöstömitoitukseen. Pisteet ovat siis väestöllä painotettuja. Ja täällä kerrotaan sitten siitä, että miten esimerkiksi kouluterveydenhuollossa, miten toteutuu kansallinen terveydenhoitajamitoitus, joka on annettu suositukseksi tälle toiminnalle. Ja jos Salon päälle sopii, niin katsotaan, täällä voi myös ottaa esimerkiksi sitten kunnan ja terveyskeskuksen, niin sinne voi kirjoittaa hakukenttään, että Salo, ja tarkastella tätä tulosta tarkemmin. Siellä on kaikissa 100 pistettä, eli tilanne näyttää siltä, että suositukset toteutuvat. Siellä myös näkyy sitten esimerkiksi kouluterveydenhoitajien kohdalla se, mikä on tilanne, miten nämä terveydenhoitajien ovat resurssoitu siellä kouluterveydenhuollossa. Nyt tuolta infopisteeltä voi katsoa sitä, että mistä nämä tiedot ovat kerätty, mikä on kansallinen suositus, milloin siis saa tuon 100 pistettä, mikä on se tavoitetila. Siellä yhtä lailla sitten myös kerrotaan sitten se, että siellä on, mikä Pesakossa vielä alleviivaa sitä, että kuinka niin, mistä sitten on tulee, löytyy se suositus. Ja sitten vielä lopuksi toinen tällainen uusi ominaisuus, joka TEA-viisariin viime syksynä
lanseerattiin, on cocktailinäkymä, jota erityisesti meidän käyttäjät toivoivat. Lyhyttä, tiivistä kiteytystä. Mitä teen, kun lähden esittelemään esimerkiksi tuloksia hyvinvointiryhmään? Mikä on se tapa? Ja taas lainaisin tässä Tamperetta, jos Mikalle se sopii, niin sinne kirjoitetaan Tampere ja katsotaan, että mitä se ovat ne Tampereen vahvuudet. Eli top 10 vahvuudet kuvaa koko maan keskiarvoon verrattuna 10 vahvaa osa-aluetta. Näissä menee hyvin ja nämä tulevat kaikilta osakokonaisuuksilta. Eli nämä ovat perusterveydenhuollon vahvuusalueita, joita Tampereella on hyvin toteutettu. Muun muassa raportoidaan ikäryhmittäin luottamushenkilöille väestön asioista. Ja sitten siellä on sen alapuolella ne kehittämiskohteet, ne missä mitä voitaisiin tehdä paremmin. Esimerkiksi siellä nyt näkyy tällaiset kuin suunnitellut asetuksen mukaiset terveystarkastukset. Niissä jäädään maan keskiarvon alapuolelle ja näissä löytyy vielä paremmin. Eli tämä on tiivis kiteytys, mitä teistä kukin voi oman kuntani kohdalta käydä katsomassa, mistä löytyy ne vahvuudet, mistä löytyy kehittämishaasteet. Tässä tiivistetysti meidän tulokset. Ja nyt haluaisin, hyvä yleisö, aktivoida teitä. Teille jaettiin siellä ilmoittautumisen yhteydessä paketti, jossa oli myös lappuja, punainen, keltainen, vihreä. Ei mitään tietotekniikkaa tänään, vaan yksinkertaisesti lappuja ja saa nousta seisomaan, kun äänestää. Eli ensimmäinen kysymys. Olen käyttänyt TEA-viisaria työssäni. Vihreä kyllä, keltainen en tiedä, punainen en. Ja nyt kun tämmöisellä pikasilmäyksellä pitäkää vaan lappuja ja saadaan tämä dokumentoitua, niin aivan hurjaa, suurin osa näyttää siltä on käyttänyt TEA-viisaria työssään. Sitten seuraava kysymys. Mihin seuraavista TEA-viisarin tiedot soveltuvat mielestäsi parhaiten? Olet sitten käyttänyt tai et TEA-viisaria, voit vastata myös tähän kysymykseen. Vihreä. Käytettäväksi osana vuosittaista toiminnan ja talouden suunnittelua, keltainen, tiiviin yhteenvedon tekemiseen ja konkreettisten toimenpideehdotusten esittämiseen, punainen, yleiskuvan luomiseen, koulun, kunnan, alueen tilanteeseen. No nyt me saadaan ne ruskan värit tännekin, eli kaikkea löytyy punaista, keltaista, vihreää, mutta pikasilmäillä, oletteko samaa mieltä? Tiiviin tilanneyhteenvedon tekemiseen ja konkreettisten toimenpideehdotusten esittämiseen suurin piirtein näyttäisi hivenen enemmän kuin nämä muut. Ja sitten vielä yksi kysymys. Liikunnan edistämisen asema vahvistuu tulevaisuuden kunnissa. Vihreä kyllä, keltainen en tiedä. Punainen ei. Tämä on aplodien paikka, hyvä yleisö. Vihreää näyttää olevan lähes koko salin täynnä, muutama sola-ääni siellä joukossa. Kiitos.